se on silmämäärässä. Sä kuvit, että pussi on 35 grammaa. Avaat sen pussin. Okay. Puoli purkkia raijusto, se on sama homma. Ja kohdallinen mustikoita. Nyt mä kysyn tuosta raijustosta. Ei tarvitse olla. Eikö? Ei, mutta parempi. Okei. Okay. On painohallinnassa kysyä. Sitten mä oon pannut välipalat, lounas ja päivällinen. Tästä sä saat valita näistä, niin 4 kertaa päivässä syöt näistä jotakin. Lues mulle. No, se lähtee pohjana on eilentisessä salaatti, on reilusti vihreä salaatti. Sitten se kurkku, mikä unohtui. Joo. Sitä laitat reilusti sinne. Tomaatti tai tomaatteja, sipulia. Sitten ostat ananaspaloja, se on kaikkein helppo, purkin sen ananaspaloja. Laitatte niin purkista on sen. Niin, se ihan käy. Ilman, siis omassa mehussaan. Joo, joo. Ja ne palat, nimenomaan palat, laitat sen sinne joukkoon ja kaadat sen mehun sinne. Tässä on koko päiväksi sulle saati. Se on töihin pakata sen mukaan. Okay. Tupperwarea sieltä millaista otatkin sitten. Kuulostaa näin. Sitten sä valitset sen mukaan, mitenkä monelle aterialle. Jos sä jäät sen 2, 3 tai 4 aterialle, niin sen mukaan lasket tämän liha tai broileri tai kalamäärä, mikä siellä on. Eli niin, että jos se on 4 äterin, niin se on 400-600 grammaa on silloin proikkua tai kakkulaa. Ja siitä epäottiarallaan, niin 2 kertaa viikossa syöt siis jotain lohen sinne ja tai muuta valkakalaa. Ja jos on, laitat sen 400 grammaa vaikka broileria, niin sitten tulee 4 ateriaa. Sä voit laittaa myöskin sitten niin, että saat sen munanvalkoisen ja kokonaan sen kananmuri keinässä sinne pyrkiposin joukkoon. Se käy muissakin proteiinilähteissä. Jokaisella aterialla... Nyt Juro kysyy, siis toi... Ei ole toi mikään ateria, vai onko toi ateria erikseen toi munanvalkoisen? Ei, vaan se on myöskin kuuluu joko proikun rintafiilettä, kalkkunan rintafiilettä, lohtaa tai muuta vaaleaa kanaa. Tai sitten munakas. Niin. Joo. Siinä joo. Ihan se sä et valita, koska ettei se vaihtele sitä, mutta se salatti on aina pohjaksi. Sitten iltapala, se on sun, eli täällä on 1, nyt on 5, 6 ateriaa päivässä. On marjoja, niin kuin tähänkin asti, rahkaa, tai maustamaton jogurtti. Joo, mä rakastan sitä rahkaa enemmän tykännyt. Joo. Ja sitten mä sitä laitettiin. Ja tässä nyt sitten on treeniohjelmas. Tämä on sulle nyt jo. Joo, tää kuulostaa hyvää tällä. Tässä on, se on niin, ei tule nälkeä, mutta tämä on vaihtelua sulle. Mutta sä voit tehdä töihin mukaan ja meidän sen laittaa valmiiksi, tehdä sen ison salatin sinne, josta sä sitten rasioilla laitat valmiiksi. Tai sitten jos sä oot kotona, se päivän mittaan sinne, voit tehdä vaikka joka aterin erikseen sinne, mutta kun sun pitää syödä. Mut tää on kaiken pohjana, on tää proteiinilähde täällä, mikä on. Ja salatti on se, mikä on se kyytipohjana siinä. Ymmärrän. Joo. Tämän minä ymmärrän. Niin minä uskon, että sä ymmärrät. Mehän on kerran täältä esimerkiksi tehty, tai sinä olet tehnyt. Treeni, kun mä en sua saa kuntosalille, no, nyt se aerobinen harjoitus, eli se on... Se on näin sen kanssa. Niin, reipas venkki, noin 30 minuuttia. Sillä et sä vähän hengitys. Joo. Tää sun pitäisi tehdä 3 kertaa viikossa. Joo. Vähentää. Joo. Sitten tää jumppa, jonka mä vissiin jouduin täyttämään sun. Tässä näin, tässä lukee. Niin tässä on oimi. Sitten lähtee vatsaliikin jalkanousu. Sen takia jalkanousu, kun naisen lantiorakenne on erilainen kuin miehellä. Ja monta kertaa, tietysti mikä on, se on liian pitkä. No lähdetään käymään tuolla taas suurista vatsalihaksista. Ei tämä harvi, mitä tässä on, siis tämmöinen, mitä soittaa, kun puhallat tai painat kasaan, niin ilma lähtee pois. Eli silloin, kun se menee harvi puolelle kasaan, niin puhaltaan ilma pois. Eli vatsalissa supistuu pelkästään eli silloin. Kun sä en mä näytä sinulle, kun sä, mä en unelta oikein tästä näin. Kyllä lähdetään liikkeelle, laitat pitkällä kattia. Onko se noin pitkällä? On. Joo, sisuttu tänne rannalle. Ja kun sä lähdet nostamaan tätä ylöspäin, polkintimenen kulma ei muutu sulla mihinkään sieltä. Eikä sä et tee sitä tälleen näin, että vaan polkintimen kulma saa. Sä laitat sinne, että jalkapuolta lattiasta. Koota vähän sitä irti sieltä lattiasta. Ja kun lähdet nostamaan ylöspäin, niin puhalla keuhkasta ilma pois. Ja nyt se vaikeutuu vielä, kun nostat pään irti sieltä. Nyt... Musta on enää vatsaliike. Tästä. Oh. Jos sä uskoit kokeilla. Kyllä mä uskon, että mä en tiedä näin, että on sitä vatsaliike. No, kerro. Ne aina tekee jotain tämmöistä. No just sen takia me ei puhu sitä lantion rakenteesta.
Tämä on paljon, paljon tehokkaampi vatsareikot kuin istumaan. Kun sä et ole kuin irtoa, niin silloin sä et voi syömään sen ostaa. Ja polven kulmaa muuttamatta lasket sen takaisin niin, että jalkapohja hipasee lattiaan. Eli... Noin. Ensimmäinen liike. Sä huilaat noin 30 sekuntia minuutin siinä ja teet sen uudestaan ja teet kolme kertaa sen. Joo, joo. Sen jälkeen sä käynyt ympäri. Se lukee seuraavaksi. Jalan nosto. Ei ole kuin lankku. Niin, tää on se vatsaliike jalan. Justi. No sä asetat tämmösen asentoon. Päät kyynärpäät koraan. Näin. Ja teet tämmösen jutun. Näin. Ja pidät itseasiassa siinä. Ja se kulkee 0-360 sekuntia. Lähdet nollasta liikkeelle. Toinen, mä en tiedä kuinka kauan sä ensimmäisen kerran jaksit pitää sitä. Mä en varmaan jaksa kauan. Toi näyttää siltä, että... Mutta jos haluat sanoa syvyyden vatsalihaksi, niin älyttömän hyvä liike. Vaikka laitat rukoudet vaikka sen. Tänne varpaatte varaan ja tossa. Ja siinä sitten mietiskelet syntejä syviä. Tai ymmittää. Tai syntejä. Joo. Ja sitten... Nyt tulee askel, nyt sen on mä vilaan. Otat nää käsipon käteen. Otat askelen eteenpäin, kumarut. Pitäis kolme mennä noin alas. Hipasi. Ja ylös. Kaikkein paras on, jos sä käydät ympäri huushollia. Menet vaan eteenpäin vielä ylös. Ja eteenpäin. Ja reisi kulkee painon kumarut alaspäin. Älä vedyttää takareita. Ja sieltä ylös. Mä oon nopeita ylös. Mä olin huomassa kuntosuojelta. Mutta sä tulee vähän reippaa kuin äsken. Menet rauhasti alas. Polvet on koukussa. Ihan vähän koukussa. Ja sieltä ylös. Pitkin jalkoja. Muista, että nää pitää kulkea pitkin reisiä. Koko ajan. Joo. Koko ajan. Näitä kulkee sinun painoksi. Tää. Ja sinun painoksi. Tuu tää mukaan. Ei tule niinku... Taas kapeille. Nyt kerran se reisi uusi yhden. Nyt työnnä takapuolta taaksepäin, ettei mitään muuta kuin takapuolta taaksepäin. Koin vähän koukkuun. Noin. Nyt työnnä takapuolta taaksepäin ja kumarut. Takapuolta taaksepäin. Työnnä takapuolta taaksepäin, käsiä suoraksi ja työnnä sinne. Pelittää takaristeen. Noin. Ja sieltä hitaasti vielä ylös. Thank you.
2010 ja sitten kolme euroa. Yksi ei vielä ja kaksi, kolme ja sitten heräsi. Taista 20. 10.
11. Sitten sun selästä. Niin. Ja mä puhun sulle siitä, että se prolapsin, eli sen väljemmän pullistuman korjaamiseksi, niin siinä olisi mahdollisuus muutakin kuin se leikkaus. Voikaa. Ehdottomasti kokeilla. Ainahan leikkaus on riski. Niin jo. Joo. Ja mä en tähän piirtän sulle, kato tämän selkärangan. Mm. Tässä on nikamat, siinä on olkaharakkeet. Mm. Tässä on tämä mustamman piirtänyt välilevy. Joo. Ja tässä näet se, kun normaali niin, on tämmöinen. Niin, joo. Ja tässä se on tällainen, on pullistunut tää täältä. Se on tullut sieltä ulospäin. Nehän leikkaa sinulle tästä pois se, noin, sieltä tämän ylimääräisen. Sieltä ei paina, kun tämä tulee hermoväli, tästä tulee hermoja tulee tuosta välistä. Joo. Ja tämä on, leikkaa sen pois, mutta se on mahdollisesti, että se tulee painu takaisinkin sinne, tuonne noin. Mm-hmm. Ja mutta se vaatii sitten semmoisia asioita, että sinun joudut itse tekemään työtä. Joo. Se on ensinnäkin, sinulla on pitkät selkäiset nämä täällä, jotka kulkee tässä näin selkärangan molemmin puolin. Nämä lähtee sieltä tuolta ristiluusta menee eteenpäin ja ne tulee jokaisen näihin kiinni ja menee aina pienellä pätkän ihan ylös asti. Mutta se ei auta harrastaisi näitä vaikka kuinka paljon, kun ne on motoristisesti hitaat. Mutta tämä nikamien välissä on pienet tämmöiset intervertebraalilihakset. Motoristi nopeat, jotka vastaavat, kun mä kerron sinulle aikaisemmin siitä, että ne ehkäisee sen tikkumisen siellä. Ja ne olisi huonossa kunnossa, niin varmasti on hyvin suuri riski saada tämä prolapsi. Okay. Ja ruvetaan vahvistamaan niitä siellä hiljalleen. Okay. Mutta niin kuin mä sanoin, ne on motorissa nopeet, ne vaatii nopeen terävän liikkeen. Aha. Ja tehdään ihan tommosia perusjumppajuttuja ja sähän olet se kuntoisekin, se on tuttu se käyminen, sille muhavistella muuten niitä lihaksi. Mutta näitä harjoituksia voit tehdä joka päivä, okay. joka ilta. Paljon siellä niitä pitäisi tehdä? No, sanotaanko näin, että alkuun lähdet siitä liikkeen, sä teet semmoinen 15 toistoa, 20 toistoa. Okay. Aina muutaman kerran, pari-kolme kertaa. Joo. Sitten lisätään sinne niitä selänoissa muutat harjoituksia, mutta näitä pitkiä selkälihaksia, näitä harjoitellaan sitten salilla. Joo. Mutta nämä on tämmöisiä muutama liike, mikä mä näytän. Okei. Okay. Ja mä oon ottanut lumppamaton tähän mukaan sitä varten. Tää on toinen paino, tää näin. Siis näin. Laita polvien alle. Tää. Joo, sillä lailla. Siinä polvet saattaa olla kuule. No katellaan. Katsotaan. Mä otan tuolta alta pois. Noin. Nyt käy polville sinne. Ei tää kestä nää. No nyt se paino on myöskin sun käsillä. Älä, on vaan eteenpäin, paina käsit eteenpäin. Ihan polville siihen. No. Eli tehdäänpä niin, että nyt oikean käden ja vasemman jalan potkaset suoraksi sieltä. Siinä tulee kauemmaksi. Ja myöskin oikea käsi nyt samaan aikaan. Noin, just noin. Ja vaihdettu jalkaa. Okay. Ja kättä. Miten emä ketään? Tämä käsi ja tämä jalka. Nyt et sä voi laittaa yhtäänkaan. Ensin tämä, tehdään niin päin, tämä käsi, tämä jalka. Joo. Noin, ja nyt tämä käsi. Noin, ja nyt taas toisinpäin. Ristiin, et sä yhtäänkaan sä kahdut sitä no, muuta. No sitä mä just ajattelin. Joo.
Ei tää kestä tää mun polvi. Kokeillaan. No hyvä. Ei kestä. Ei polvi kestä. Ei kestä. No meihän tää pois. No ei se mitään. Se, katso, sehän vaatii nopean kierran. Joo, olisi ihana tehdä, mutta tää polvi niinku, ei vaan kestä. Nyt tehdään semmoinen juttu. No. Sä pistät kädet vaikka, voista vaikka niskan taakse, sä saat sen, mutta mä en saa. Levitä jalat vähän, polvi pikkusen koukkuu. Joo. Polvi koukkuu vähän, noin, kumarru eteenpäin. Ja siellä on ryhti täällä kyllä. Nyt terävä pyöräys, niin tää tonne noin, ja sitten toisen suuntaan. Ja terävä se, nopea pyöräys, noin ja toisen suuntaan. Noin, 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 ja pysyt siinä pienessä, ja polvet on koukussa vähän se. Noin, ja terävämmin vielä. Nyt pyöri vaan, hyvä. Noin, noin. Noin, noin. Ja muutapas kulmaa, meppäs pikkusen. Nyt on nyt on jo terve. No. Ei vaan. Mut muistat, sehän vaan aloitat tosta, jostain. Niin. Se pitää olla terävä se liike. Et katso, ne on moottorisesti niin, nopeet, niin se ei tää auta sua tippaan, vaan se pitää olla terävä se liike. Okei, okay. No mitäs nyt tehdään? Sitten me uudestaan sen. Kuva polvi koukkuu. Joo. Vähän enemmän koukkuu polvi. Joo. Noin, ja vielä kun ykkuvaru eteenpäin vielä. Noin, ja nyt terävä pyöräys. Molempi suunti. Anna vauhdilla vaan molempiin. Vauhti lähtee vaan. Noin. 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 Se, just. Noin. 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 Ja nouse pikkusen pystynpäin ja teet uudestaan saman. Sulta on hiki vähän tässä hommassa. Tulee joo. Tämä on ihan oikein tottunut. Niin ja kato, täällä on kaiken kuumakin. Tää on kuuma ja kaikki. No, just siitä asiasta taas. Noin. Noin. Sen sä tunnet sen, kun langerangassa tuntuu se käännös. Joo. Joo. Ja näitä sitten aina 3x15. Niin. Kyllä. Ah. Joo. Et sä muuta sinne oikein, nyt tässä vaiheessa tarkoitan, kun polvi ei kestä sitä. Eikö se ei kestä? No. Se ei vaan kestä. Sitten kun sun sitä painoa lähtee pois, sitten se rupeaa kohta kestää paremmin sitäkin. Niin, niin. Ja kun se polvi, kun tässä on tekoniveli, niin se niin. Painaa. Kyllä, kyllä. Sitten tulee painaa loppuelämän. Joo. Ei muuta kuin vylliä lisää alle. Niin. Olisi meidän superrooni tuolla, sitten se voisi olla parempi, mutta... Eikö se jännä, kun se menee tuohon, niin se... Joo, paine tulee siihen. Niin. Niin. Joo. Se on, kato nyt, se on game over. Niin, no ei ihan niin, kyllä siinä kuulee. Toivottavasti selkää ei ole, se olisi ihan... No mä uskon, että sitä on ihan... Muistat, että sä voit ihan pyöriä näinkin. Niin sitä... ihan tälle, ihan eri kulmista vaan pyöriä, me ei tehty polvia. Ja tälleen niin kuin... Joo, ja nimenomaan kun teet työn tästä kohdalta. Okei. Okay. Ja täältä kohdalta, nyt pyöräätä vaan. Just, täältä pyöräät. Tää lanti on pysynyt paikalla. Nyt! Nyt! Huomaat sen eron. Katottu, on hyvä. Joo, hyvä. Tää on Pete, että pitää kiinni, sehän on tuttua sille. Niin. On se. Joo. Muistaako se enää? En tiedä yhtä. Tuleeköhän se vielä. Kyllä. Sen verran nuori mies. Joo. On päivä reilta. Se on nyt tehty siinä. Kilpailu on loppunut. Joo, silloin se on mukava. Nyt tää on mukava.
Niin mä sanon, että kilpailu on rikkumaan. No, tää on niinku mukavaa. Tää on myös se sosiaalikassa jäämin yksinä. Hä? Mulla on tää sosiaalikassa jäämin yksinä. Helvetin sä reikkaliin. Joo. Jää missä kauhean raskaan sitten tehdä. Jää itse tehdä tosi hidas. Ja kolme tämmöstä normaalitoistoa. Joo. Ja kun se ei tuu enää auta, niin on hitaas itse. Tuossa tuli tuota tästä kohtaavasta kirjasta. Joo. Tää on 12 toistoa. Kolme hidasta kaikkea ja kolme normaalia. Mä näen mitkään. Eli kolme tällaista hidasta. Tää on nyt yksi ensin näin. Hidas. Sitten kolme normaalia. Yksi, kun sulle niin on. No. Kaksi. Kolme. Tää saa olla kuinka raskaista liikkeä ajattelemaan, että koittaa vähentää vaan hauksessa liikkeä. Kun ne oli kaikki semmoisia aika kokonaisvaltaisia.
juttuja. Että siinäkin mielessä kiva reenata, kun sinut tehdä vähän eri juttuja. Yksi.
Oi, oi. No ei ole tavoitteessa. Sinne niin. Kannattaa perille tuosta nyt. Nimenomaan tuollaisen nyrkkitoiden koikuttaa tuonne päälle. Joo. Se vaan loppuu sitten, se loppuu. Se on vetolahti. Niin. Nyt painoin tuolle, ja olen kurannut näin. Mitä? Et olenko likavetti varmaan käsin, kun näin päästä. Justi. Siinä mä tein, kun mun olkapäivin huono, että mä pystyn roikkumaan yhtään. Nyt
Mun on paita laskenut niin paljon, että pystyn ruvettua taas. Joo. Mutta tota, en mä oikeastaan tehnyt mitään muuta. Joo. Ehkä kaljaa joskus. Niitä, joo, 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 kyllä. Se on ihan sama asia kuin kaikki muut, mutta se on pikkuisen nopeammin palautuu, kun sehän on kaikessa liikkeessä mukana. No niin, se on. Se tekee työtä. Kyllä. Mutta tota... Tehän yrittiin ihan samalla, eli 2001, 2010 ja sen. Ah, niin, niin, se, sillä on hitaasti. Joo, okei. Tämä on liian rankin, eikä täysin mei. Joo. Tämä on niin monen hidasta, kun saadaan sitten tehdä sen puupetan päälle. Joo. Nyt on pari. Joo, tuo on ihan sairaasta. Ja veivittää. Mun mä oon saanut kakkosta. Kohtaan piputtaa pois, mitä mä painan postista. Ei leviä nyt kohta. Mun ei ole puhetensa. Täällä on molemmista mitoista pois. No, joo. Leviä tässä. Jos et kivi näkee vaan kuulet sen. Päris. Mä vaan. Muista puolesta.
vai ensi kertaa? No niin, sammutetaan fantaasia. Pelkää. Kymmenen. Toinen huilaa, eikö niin? Joo. Tehdään niin, että kokataan ensin, että pystytään tekemään reisikoukistuksia. Nyt sä mietit sitä hamstringiä siellä. Siellähän on kaksipäinen reisikoukista ja sit siellä on semimembranoosus. Joo. Elikkä puoli... miten se on suomen kieleksi? Se on puolikalvoinen ja puolijänteinen se on sitten. Se on puolet jänteistä. No käypä sinne istuun, niin katsotaan toi nyt. Sä oot mua vähän lyhyempi, sulla on lyhyemmät jalatkin vähän sinut, laitapa jalat tuonne. Ei kyllä varmaan kauhean paljon. No niin. Mä liikutan tätä yhden tuonne päin. Joo. Tuossapa selkää vähän irti täältä. Noin. Sitten mä laitan täältä tämän näin. No sehän hulahtaa. Oikein niinku, lähetä, ota ihan pieni kuorma sieltä, keventä vähän kuormaa. Noin. Nyt lähet varovasti koukisen takapuolella. Kato, nythän sun, kato, kun Rectus Femoris on aina, joka menee lonkkaniveden yli. Eihän sun lonkka liiku mihinkään. Ei liiku, tää on niin hyvässä asennossa. Niin. On muuten hyvät koneet. Hoistinkoneet on aivan loistavat. Meneeköhän tää vielä vähän tiukemmin, mä kokeilen. Sehän sulahti sinne. Mä pikkasen löysään vielä vähän, niin mä laitan pikkasen lisäpainoa. Laita vähän, sä laita vielä. Noin. Nyt se on fiksoitu paikalle sut siihen. Joo. Eiks vaan? Jep. Tää on aivan loistava kone. Siis tässä on niin tukavasti kiinni, että... Hyvä. Kyllä kun edimme kaiken muun liikkeen pois päästä asti. Muuta saa niin tästä poikki. Just. Hyvä. Joo, vielä pitkän liikkeen meidän on venny se hamstringi vähän. Vielä vähän. Noin! Eikö vaan? Joo. Mitä pitempi liike, se pitemmältä matkan lihaskuormitus ja vahvempi se tulee koko pituusalueella. Näin se pätee lähes kaikissa. Varsinkin tässä, kun mennään yhden nivelen kanssa, mennään tässä. Muistatko anatomiasta, minkälainen nivel on polvinivel? Siihen kiinnittyy kolmipäinen pohjelias. Mutta kaksipäinen pohjelias. Kaksipäinen pohjelias, niin. Ja... Mutta mihin se siellä kiinnittyy? Muistatko, siellä on vielä kaksipäinen pohjelihas, eli astrolemius, sitten siellä on vielä kokonaan pohjelihas, siitä olet jäljellä muskus triceps suureen. Eli siihen, siellä on yksi lihas vielä, muskus soleus. Mikä se nyt on? Se on toinen, astrolemius on kaksoskantalihas ja toinen on sitten tämä, mikä se suomeksi on? Mikä soleus on suomen kielen? En minä tiedä, ei sitä koskaan tarvitse suomen kielen. Se kiinnittyy polvien alapuolella. Molemmat lähtee kalkanuksesta tuota. Niin, ja sitten kiinnittyy sakrisiantiesi. Juu, se meni kalkanukseen. Joo. Sitten. Ja kerro vielä. Hyvä. No ja sitten löysetään sut täältä näin. Mutta mun vuoro, tuu pois. Joo. Niin, mitä sitä polvinivelestä? Niin, en mä enää muista mitä se on. Tätäkinhän mä katson leukkin anatomia varmaan siinä. Niin tämmökseni. Toinen vasen takareisi poikki. Niin, se on aika iso kuoppa, se näkyykin se. Pituushyppys meni. Vanha yleisurheilija tekee kaikkia hyödymyä vielä vanha nukka.
niin lämmitelty. Paljonko sinulla äsken kuormaa? Lähdään nyt tuossa. Mennään hiljalleen sulle sun kohdalla ylöspäin. Mä teen vähän toisen tavalla sen. Mä otan suurimman kuorman kohta. No niin. Ei ahdeita sulle painoa sinne. Vaan paino on sulle riittävä. Miks vaan? No niin. Onko hyvä paino? Reisin vaihtuminen. Kastolemuksen kaksi osallistuu reikoukisukseen hyvin paljon mukaan. Se huomaa, jos reinaat pohkeet ensin, niin lähdet tekemään koukistuksen, se voimat on pois sieltä. Vielä. Yksi vielä. Hyvä. Se on kevyt. Joo, kyllä tuntuu. Ajattelen 7 viikon tuntunut pakara esille. Joo, mä ajattelin, että tämän on pidessä. Liikutin väärään suuntaan penkkiä. Nyt sitten työsarja. Minkäs vaihe? Sä saat toi pilas. Oliko toi äsken kuorma, oliko se niinku siinä ja siinä? No, olis mä jaksanut siihen vielä muutama toista. Niin joo, mutta mä tarkoitin sitä, että ei mitenkään oikein sydänrikistä lihaksia mistään muualta. Joo, siis se oli hyvä siinä. Joo, joo pidetään se siinä. Eiks vaan? Kyllä. Ja ahneita, sillä että se pystyy seuraavan kerran tekemään niitä. Minkäs mä? Anna mennä. Hyvä. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yhdeksän. Pidä siellä. Asiakka pysyy kiinni. 1. No niin, pidä vaan. No niin, jatketaan. Tää 6. Nyt ihan paikalta vaan. 1, 2, 3, 4, 5. Ja nyt hidas painat. Nyt puristamaan. Tää pysyy kiinni. Ja pidä siihen. Pistä vastaan. Lantio pysyy kiinni. Löysää vähän, löysää. Tulla vaan. Hyvä. Sulta karjat kipeäksi. Sulta pitkä toista määrä. Tää on sillä, että mä otan ton niin paljon kuin tuolla painoa. Joo. Mä teen sillä, puhutaan aina, mä teen vitosen aina, se tulet sokkaa alaspäin sieltä. Joo, selvä. Sä luut tulee tolle puolelle. Joo.
yksi levy aina pois. Tää on näitä toipi, niinku tämmösen eläkeläisen harjoituksia. Entisen kilpaurheilija. Niin viisainen sitten. Vittu he. Tää se ensi kuitenkin se koko pakka. Joo. Yks sukka vaan. Jeps. Sä oot painamaan tosta lujaa. Joo. Hei tota, sä oot vaihtunut levy. Selvä. Ja aloitetaanko? Sitten aloitetaan. Se loppu. Mä teen yhden vielä. Joo. Enääpä se jukka. Nyt on ihan suora sarja, ei tarvita viimeisinkään. Noin. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. 11, 12, 13, 2 vielä, 14, 1 vielä. Hyvä. Tää on tämmöses aloitusjumpas ihan hyvä. On rejoinnuksia. Moi. Otteko takareisiin? Mitä? Otteko takareisiin? Otte, varsinkin se toinen asia. Joo. Tuli ihan kuulkoon. Tehdäänkö sillä lailla, että tässäkin... Niin yksi... samalla, sä käänsit sen vaan. Aivan. Yksi kokeilu. Joo. Ja sitten yksi kova työsarja ja yksi semmoinen palauttava. Tehdään niin. Joo. Mä otan heitän päälle. Mitä se on? Tuohon noin kaulukseen. No.
se olisi parempi ehkä, mutta ei olekaan hyvä, kun se on tuossa ottaa kiinni. Niin. Oletko sä aloittaa? Joo. Ota yksi levy pois sinne. Toinen jalka ensin. Oikea jalka ensin tuolta sivusta. Noin. Nyt jos sä haluat, me voidaan tällä katon päälle, niin sit sä ainakin fiksuisit tuosta päähän pois. Joo. Mitä tässä? Niin se lantio ei elä siinä yhtään sitten. Eiks vaan? Joo. Pari kertaa. Yksi vielä. Hyvä. Se on hyvä, että vielä on vähän kipeä tuo sääri. Mitä? Sääri on vähän vielä kipeä. Varmaan. Miten siellä näy mitään ulkoisesti? Tossa se oli. Tuo ääni näkyy. No on siinä. No se on lähtenyt pois. Kipu on jäänyt. Se on toisen kumman. Mitä on nopeasti lähtenyt päälle? No joo. Niin ulkoisesti. Mitä on tästä nyt puolitoista viikkoa? Miksi se niin vaan? Laitatko tuon vai? Laita vaan. Mä laitoin jo sinne painos. Laitat enemmän kaiken. Totta kai. Se on hyvä kone. On. Tää vie tässä sitten taas työsarja. Tän jälkeen. Joo. Ja me tarvitsemme hirveästi harjoitella kaita, kun on lahjattomat reino. Nyt kun me ei ole tehdä tommosia raskaita liikkeitä, kun pressejä tai tommosia, niin ne tehdään nyt tässä vaan. Mun reilit ihan poikki edellisestä reisistä. Okei. Nyt työsarja, muistatko ne hitaat? Siis kolme. Ei kun tehdään nyt sit niin monta hidasta, kun sä pystyt tekemään. Okei. Okay. Tämä kuoroo. Se on alussa seula siis. On alussa äsken. Okay. Ja hitaan lähtee. Hitaampi. Tätä ei laskettu ollenkaan miksikään. Molempi suuntiin. Nyt lähtee. Valtaet pois. Noin. Vähän on just. Suoraks vaan. Noin, muista, että jokaisella on just hidas alas. Jokaisella tuon elipäisen reisijaksen on tehtävänä. Ja viimeisen 12 tekee tämän vastuus mediallista työtä. Väännä se! Kaksi on. Hidas, hidas!
Oikase. Kolme on. Hidas, hidas. Ja lähtee hitalla. Neljä on. Yksi hidas vielä. Hidas lähtee. Oikase, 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 ite oikase, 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 ja hidas alas. Nyt kevennät kuormaa siitä, kevennät kuormaa. Jeepi. Siinä. Nyt, anna mennä. Oikase suoraan, vaan tulla vaan, normaali nopeilla vaan. Noni, seuraa peli. Uutta lähtee, uutta suunnalle. Potkase suoraksi. Potkase se. Mikäs nyt oikein vaivaa? Voiman pula vai? Hän tulee vaan. Nyt meidän paljon kuntoa takaisin. No! Katsoppa, kun kohta vanha ukkokin pesee sinut ennen tuli näistä kovisuusradioista. No niin, hän mennä vaan. Poina! Yksi vielä. Suoraksi vaan. Oikaisen suoraksi. Suoraksi, oikaisen, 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 oikaisen. Hyvä. Noin. Eikä tullut lonkassa yhtään. No. Kyllä se voit ihan täysin reenaa, vaan ei tässä ole mitään hätää. Kaikki nuo pressit vetää pois. Katsotaan nyt. Hitaan lähdetään. Ui vittu. Lähtee. Sehän tuolla vaan siinä työnnä. Nosta vähän ylöspäin jalkoja. Älä liikuta sitä mihinkään vielä. Nosta jalkoja ylöspäin vähän siinä. Noin. Nyt laske se sillä lailla alas. Ota mut vähän lähelle. No niin, lähet laske alaspäin. Siitä ylös. Just. Kantapäällä paino. Lantio hyvin vähän liikkuu. Noin lyhyt liike ensin. Joo. Nyt se ei paino ollenkaan. Joo. Nyt on. No niin. Eikä satu mihinkään. Ei. Just. Hyvä, laske vaan siihen. Mä en ole tuota tappeekaan ollenkaan pois jos ensin. Joo. Tää noin lyhyen liikkeensä. Joo. Pysy siinä.
Taska ei anneta painaa. Muista, että on saanut tossa noin se. Noniin. Ottaako se vähän peppu? No ei kyllä oikeastaan mitään. Kukaan kysyy? Se on äärettömän kevyt se paino. Niin on. Okay. Siis ei saatu mihinkään. Joo. Laitetaan. Voidaan hosu. Se on niin lyhyt se liikekin vielä. Kyllä. Kontrolloit. Ja paino kantapäin. Pari vielä. Kerran vielä. Hyvä. Tuntuuko se missään? No nyt vähän tuntuu. Mä olen oikein jalan pohjassa. Joo. Kerro vielä. Hyvä. Laske sille. Nouse ylös. Ja liiku vähän. Nyt tuntuu, kun nousi ylös. Mä mietin, että eikö tullut sitä varten, että mä en saa tätä vielä aktivoitua, että tullut tuntuu kun... No se, sitä vaikin tippuu, että kompensoit tullut terveellä jalaa sitä. Niin. Täällä on vaan tuntui. Joo. Lantio ei juurikaan liiku tuossa. Ei liiku, niin. Se on niin pieni se liiku. Niin. Mutta sen verran, että saa sen iso pakarassa töihin siinä. Kyllä, se on tulee tuohon istun kyhmyyn, tuberon sissisen kiinni siellä. Mm. Nyt jos se loitonnetaan sitä reiden loitonuskaa, sehän tekee keskimmäinen pakarassa, kun jos mediassa tekee työtä. Joo. Mutta kun se on noin kapealla, niin jalat vielä, niin se maksimus, iso pakarassa tekee työtä. Joo, se on jännää, että vaikka tämä on niin heikko tämä jalka päälle, niin se on niin tuntoa esä sinne vielä. Parataan pikkusen kuormaa lisää. Laitetaan vaan. Mutta sitten ei enää paljon yhtään. Joo. Tämä on sitten ehdottomasti se suurin kuorma. Vittu, sinulla on samat harrastuspainot kuin mulla. Semmosta se on vitsiläinen. Vittiläinen. Vittiläinen kuitenkin. Päästä vähän ylöspäin, että se kantapäin on se. Noin. Säätä sieltä suoraan eteenpäin. Tuonne ylöspäin jalkaa. Noin. Viisikymmentä. 49. 48. 47. 46. 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39. Räpompoota. Räpompoota. 42, 31, 30, noin. Kaksikymmentä, 19, 18, 17, 16,
15, 14, 13, 12, kontrolloi 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1 jäi tekemättä. Jäikö? Jäi. Sitten tehdään 2. 1, 2, hyvä. Näin. Näin me aloitetaan.